Moikka moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Ajattelin nyt tehdä suomeksi tämmöisen videon. Mä oon Jarno ja tää on tosiaan kanava Learn French avec Jarno. Joo, te jotka ette ehkä ole ollut tällä kanavalla tai nähnyt videoita, niin tai olette uusia nyt ja katsotte. Olen ranskan kielen opiskelija Turun yliopistossa. Opiskelen 3. vuotta siellä ja kirjoitan nyt kanditutkielmaa lapsen kielen kehityksestä ja lapsen toisen kielen kehityksestä. Niin kuin ensi- ja toinen kieli kulkee siinä rinta rinnan. Ja sitä olen nyt työstänyt tässä tämän vuoden. Ja se vähän lähtee omista intresseistä. Tietenkin olen kiinnostunut, miten lapsi oppii kieltä, miten lapsi omaksuu kieltä. Aloin puhua ranskaa mun omalle lapselle ennen kuin hän syntyi. Ja nyt on 3 vuotta kulunut siitä ja olen tehnyt muutamia videoita aiheesta. Ensimmäisen videon tein, kun hän oli 2 vuotta ja nyt sitten hän on 3 vuotta, niin on tehnyt erilaisia videoita. Okei, tässä editoin ja tohon kohtaan pitää sanoa just, että olen siis testannut hänen kielitaitoaan erilaisilla testeillä. Olen laittanut esineitä hänen eteen ja kysynyt ranskaksi, mitä ne on. Hän näyttää niitä. Sitten olen myös kysynyt, että mikä joku on. Ja nämä hän on tietenkin omaksunut siten, että jostain ollaan aloitettu. Mä oon sanonut hänelle, että tämä on tämä tietty ranskaksi. Ja sitten se on toistunut monta kertaa arjessa ja päivien myötä ja vuosien myötä. Ne samat sanat, termit ja jutut, niin aina niihin on vähän tullut lisää asioita oman kielen kehityksen myötä myös, niin se lähtee ensin siitä yhdestä substantiivista esineestä ja sitten siihen tulee lisää asioita. Ja tietenkin nyt oman tämän tutkimuksen kautta, kun teen kirjallisuuskatsausta tavallaan kandiini, niin kandi tulee olemaan sellainen, mulla on tää oma juttu tässä, että mä omaa projektiani teen kotona ja sitten mä tavallaan kirjoitan kandiani. Ja ehkä jollain tavalla nämä tietenkin liittyy yhteen, mutta mulle on tullut semmoinen uusi niin kuin hypoteesi, että se on niin kuin tämmöisen käytännöllisen kielen hypoteesi. Eli se, että kieli on käytössä tietyissä kohti aina kun on tietty toiminto. Ja että tavallaan se kieli liittyy siihen toimintoon. Se ei ole tavallaan niin kuin abstraktia se kielenkäyttö itsellä. Ja tämä syntyi siitä ajatuksesta, koska minä en itse osaa sitä kieltä niin hyvin, ranskan kieltä, enkä osannut silloin, kun aloin puhumaan. Niin mulla tavallaan Google-kääntäjä oli tässä näin. Ja sitten minä tein tiettyjä asioita, kun minä halusin myös itsekin oppia lisää. Ja siitä rupesi hahmottamaan tämmöinen, että tämä on erinomainen tapa niin kuin omaksua sitä vierasta kieltä siten, että se on vähän niin kuin tehty niin kuin aikuislähtöisesti, että niin kuin sitä kieltä tavallaan niin kuin opetetaan, mutta siinä on se omaksumisen tavallaan se hypoteesi, että se aikuinen niin kuin tavallaan opettaa sitä kieltä tiedostaen, että sitä sanotaan tiettyjä juttuja, mutta se on niin kuin luonnollinen kuitenkin. Mutta siinä on kuitenkin se käytännön läheisyys tosi lähellä sitä. Että se on niin kuin, vähän niin kuin se ensikielen se niin kuin omaksuminen. Kuuluu lasten ääniä. Se on eri tarina, että miksi aina pitää jossain kohti yrittää tehdä video. En rupea tässä sitä tarinaa kertomaan, mutta näin se menee, että 3 lapsen isänä niin yliopisto-opinnot ynnä muut ja työt ja harrastukset ynnä muut, niin ne pitää aina vähän yrittää sovittaa johonkin kohti. Nyt on välipäivinä tehdä tämmönen video. Mut joo, eli tein sen 2 vuotta sitten videon, tai 2 vuotta, ja siinä oli esineitä. Ja hän tunnisti niitä esineitä hyvin, ja nyt sitten tavallaan 2 vuodesta 3 vuoteen, niin tämä minun ajatus siitä, että se aina liittyy toimintoon, lähdetään ulos tai tehdään jotain, syödään, niin siinä käytetään sitä sanastoa, vaikka muuten ehkä saatan käyttää suomea sitten tämmöisissä abstraktijutuissa, semmosissa niin kuin, että puhun täällä kotona jostain,
Mutta sitten sen lapsen kanssa, niin siihen kohdistuu sitten se ranskan kieli siten, että se liittyy vahvasti just mitä tällä hetkellä tapahtuu. Ei siten, että hirveästi mä ajattelisin, että niin kun mä puhun niin kuin suomeksi puhuisin muille lapsille, että tänään ja huomenna ja sitten joskus viikon päästä tai jotain tämmöistä. Vaan se keskittyy aika lailla siihen käytännöllisyyteen, siihen toimintoon, mikä on siinä. Ja mä ajattelen, että se on niin kuin kielen oppimisessa, omaksumisessa niin todella tärkeä asia. Jos ajatellaan vaikka niin kuin ihan tätä tämmöistä metodia, ajatellaan vaikka ihan aikuisen kielen oppimiseen, niin se, että aikuinen kielen oppija asetetaan siihen tilaan, jossa tavallaan opettaja tai ihan vaan kielen puhuja, niin siinä tilanteessa, että laita kengät jalkaan, niin se tapahtuu se siinä, laita kengät jalkaan. Ja sitten se, joka tekee sitä asiaa tai sanoo, niin se sanoo kanssa, että laitan kengät jalkaan. Laita kengät jalkaan, laitan kengät jalkaan. Eli minäkin pyrin aina sit vähän niin kuin tekemään sitä asiaa siten, että jos mä sanon, että vaikka että tu manges minun lapselle ranskaksi, niin sitten mä yritän myös sanoa itsekin, että je. Ja omaa tekemistä liittyen siihen samaan asiaan. Ja mun mielestä hän on omaksunut erinomaisesti sitä että esimerkiksi tämä valojen sammuttaminen ja esimerkiksi joku hakeminen, että hän hakee jotain. Esimerkiksi jouluna oli nyt tässä tilanne, kun mä sanoin hänelle että hae minulle 2 karkkia, niin hän haki sen. Ja ympäristössä, joka on suomenkielinen eikä kukaan sitä ymmärrä, mutta lapsi toimii sitten, kun minä sanon hänelle tälleen. Niin se on tosi mielenkiintoista, mutta ei mitään, mennään takaisin vlogiin. Vahvasti se käytännöllisyys. Ja mun mielestä tietenkään tämä on tavallaan tämmöinen hypoteesi, että niin kuin se, että mä näen ja koen sen, niin kuin tavallaan mulla on nyt yksi otanta, mulla on oma lapsi, mutta mä näen sen niin vahvasti, että se, että mä en voi tarjota ranskan kielellä hänelle sitä niin kuin tavallaan semmoista kylpyä, että se olisi niin kuin tavallaan natiivitasosta se, että sitä ranskaa tulisi joka puolelta. Mutta se, että mä voin tarjota niin kuin tämmöisellä niin kuin käytännöllisellä kielen niin kuin omaksumisen hypoteesillä, niin se, että mä ajattelen sen, että tämä on niin kuin tosi hyvää. Ja sitten siihen tulee tietenkin, että koska se on niin kuin, muuttuu niin kuin ymmärrettäväksi. Että siinä on sekin, että mitä hän ymmärtää, niin hän omaksuu sen kanssa sen kielen. Mutta se, että miten se tapahtuu, niin että niin kun se tavallaan tiedostaen aikuisena tekee sitä työtä tavallaan, niin mun mielestä tämmönen niin kun, että niin kun tiedostaen mahdollistetaan oppijalle tämmöinen, niin se on erinomainen tapa omaksua sitä kieltä. Mutta joo, tää on tämmöisellä asteella, mutta oman lapsen kanssa mä oon nyt nähnyt sitä ja muidenkin lapsen kanssa, ne on niinku alkanut oppimaan, että niinku, mitä mä tarkoitan, niin he ymmärtää, moni ymmärtää ja vanhemmat tytöt kysyy aina, että mitä se on ja mitä se tarkoitti ja sitä kautta ne niinku tavallaan on oppinut kanssa. Ja sitten se ranskan kieli tietenkin, se pitää itse niinku ymmärtää tässä tavallaan, että se on tavallaan niinku semmoista aitoa, mutta silti siinä on vielä semmoista keinotekoisuutta, että se ei tule niinku luonnostaan. Mutta jotkut asiat sitten kuitenkin alkaa tulemaan tämän myötä luonnostaan itsellekin niinku kielen puhujana, kielen käyttäjänä. Et minäkin koen sitä, että niinku oma kielen, se niinku ranskan kielen taito on kehittynyt sen myötä. Enemmän se vaikuttaa, että se on semmoista käskymuotoista, että niinku sanon jotain ja sitten tapahtuu asioita. Et vastavuoroisuus tietenkin siitä vähän puuttuu. Mutta tämmöistä hypoteesia mä oon niin pohtinut, että tässä on jotain erilaista kuin siinä, että kieltä opetetaan normaalisti jossain koulussa tai sitä opetetaan kielikylpymäisesti tai niin kuin, että tässä on niin kuin tavallaan se yksi käytännöllisen kielen oppimisen tai omaksumisen hypoteesi, mitä mä niin kuin ajattelisin, että tämä ilmenee myös kaikissa tilanteissa, missä sitä kieltä niin tavallaan on.
niin siellä tapahtuu. Se täytyy liittyä aina siihen, että tulee joku, että ota tuo, niin se sitten tapahtuu siinä hetkessä. Mutta joo, tämmöisiä ajatuksia on tullut niin kun, mutta en tiedä, mutta tämä on tosi mielenkiintoinen ja kiinnostava aihe, lapsen kielen kehitys ja omaksuminen ja oppiminen ja niin näiden asioiden niin kuin vertaileminen ja sitten, että mikä se on. Mutta mun tällä hetkellä on tämmöinen ajatus siitä, että se kielen omaksuminen ja myös se oppiminen, niin sen täytyy vahvasti liittyä siihen käytännön läheisyyteen. Että se on käytännöllisesti se kieli. Että se kieli muuttuu teoiksi. Se ei ole tavallaan sellaista abstraktia asiaa, vaan se on siinä hetkessä. Mutta joo, tää on mikäs tää nyt sitten voisi olla? Practical language acquisition. Joo, mutta okei, kiitos katsomisesta. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Moi moi.